Näin pyörähti käyntiin Hard Talk. Olen Aki Miettinen ja vieraanani on studiossa evankelista Ilkka Puhakka ja musiikissa tuttuun tapaan Charles the Blick. Ja Ilkka, tervetuloa tähän ohjelmaan. Kiitos, oikein paljon kiitos. Ja olet evankelista. Kerro nyt muutamalla sanalla sitten, mitä teet ja missä sydämellisi palaa. Vähän henkilökohtaista kuvaa. No sydämeni palaa yhä edelleen yli 40 vuoden jälkeen oikein intohimoisesti Jeesus-asialle. Se alkoi silloin 17-vuotiaana poikasena tai nuorena miehenä, kun kohtasi Jeesuksen. Mä tajusin, että nyt ollaan tultu johonkin, joka vaikuttaa mun koko loppuelämään. Mä en niin kuin tavallaan sanallisesti ymmärtänyt, kun eihän mulla ollut sanoja. Mutta mä sydämessä tajusin, että nyt tuli sellainen juttu, että minut on tähän hitsattu kiinni. Ja nyt ne yli 40 vuoden jälkeen, niin mä olen samalla tiellä ja se tie on minulle se, että mä haluan julistaa Jeesuksesta, opettaa hänestä, kertoa hänestä ja kutsua ihmisiä hänen luokseen. Se on se mun juttu. Niin se on, ja sinut tunnetaan yli kirkkokunta- ja seurakuntarajojen, että sä oot hyvin pidetty puhuja niin kotimaassa yli seurakuntarajojen kuin myöskin ulkomailla. Eikö näin? On, ja tämähän on minun ilo, siis, että koska minulla on se tehtävä, joka on meille kaikille yhteinen, joka yhdistää meidät, niin miksi minulla olisi niitä erottavia väriseiniä sitten olemassakaan? Ja sulla on perhe. On, mulla on vaimo, me ollaan kanssa oltu jo yli 41 vuotta naimisissa ja sitten meillä on 3 lasta, heillä on perheet ja meillä on 7 lasten lasta. No niin. Valtava työllistävä vaikutus. Kyllä, kyllä. Mutta Ilkka, meillä on vakava aihe. Tosin se on armollinen, mutta jos mä otsikkoisin nyt tämän meidän aiheemme, niin mä laittaisin sen näin, että siis halvan armon harha-askelissa. Ja nyt sitten niin avataan ensimmäiseksi hieman tuota sanaa armo. Mitä armo on? No jos luodaan vähän semmoista isompaa kuvaa siitä, armo sanana pitää sisällään kaiken sen, mitä Jumala on tehnyt pelastaaksensa ihmiset. Tämä armo-käsite pitää sisällään tämän vanhurskauden ja pelastuksen ja sovituksen ja kaiken, mikä siellä on. Mutta armon sellainen juuri, mistä se nousee ja lähtee liikkeelle, se on, että se on Jumalan ominaisuus. Se on Jumalan ominaisuus, jonka perusteella hän tekee jotakin. Ja nyt sitten tämä armon työ, jonka Jumala yksin on tehnyt. Ja tämä on hirmuisen tärkeää tämän käsitteen kohdalla. Armo on asia, joka on Jumalan ominaisuus, ja se on teko, jonka Jumala yksin on tehnyt ja saanut aikaan. Ja se on niin kuin meille selkeämmin tullut esille Jeesuksessa, Kristuksessa. Se on tavallaan sen armon kiteytymä. Siis Kristuksen persoona ja hänen työnsä. Kristuksen syntymä, elämä, kuolema, ylösnousemus ja että hän elää. Se koko juttu, mikä on tässä sisällä, niin tämä on niin kuin sen armon kiteytymä ja siinä on armon kasvot. No miksi me sitten tarvitsemme armoa? Ilman armoa ei ole pelastusta. Ja siksi Jumala teki tämän armotyön, jota me kutsumme armoksi, jota Raamattu puhuu Jumalasta jo vanhassa, semmoisen armollisena ja laupiaana, pitkämielisenä.
Nämä on kaikki sitä synonyymiviidakkoa, jotka kuvaavat samaa asiaa. Ja sitten Uusi testamentti sen kiteyttää Jeesuksen Kristukseen. Tämä kaikki vain siksi, että Jumala halusi pelastaa syntiin langenneen ihmisen. No yhdyt sä Ilkka tähän, että siis tähän, kun armoon liittyy, siihen liittyy, sä sanoit ton syntisanan, joka on hankala sana meidän ajalle. Niin jos mä sanon näin, että meillä on pinnallinen käsitys synnistä ja siitä seuraa myöskin, että meillä on pinnallinen käsitys armosta. Aivan oikein. Mutta meillä ei ole vain pinnallista käsitystä synnistä, vaan meillä on väärä käsitys synnistä. Ja tarkoitat tällä sitten sitä? Mä tarkoitan sitä, kun esimerkiksi Jeesus, joka puhuu synnistä, ja ylipäätään meidän tulisi kuunnella tarkkaan, mitä Jeesus puhuu asioista. Ensisijaisen tarkkaan häntä. Kun hän puhuu vertausten kautta, joita sikäläiset ymmärsi oikein hyvin. Kun hän puhuu vertausten kautta muun muassa synnistä, niin hän kertoo siitä, että synti on sitä, että suhde on poikki ihmisen ja Jumalan välillä. Ja Paavali, joka tunsi oikein hyvin Jeesuksen opetuksen ja sikäläisen kielen, niin Efesolaiskirjassa taas puhuu sitä, että meillä on tämä syntivihollisuuden muuri, joka erottaa meidät toisistaan. 4. luvussa Efesolaiskirjassa. Niin synti ei se ole se, että onko mulla kravatti vai ei. Niin kuin Venäjällä ollessa, missä minulle kerrottiin, että poltanko tupakkaa vai ei. Käykö tansseissa tai jonkun väärän merkistä kahvia. Tai pukeudunko väärin. Tai sanonko aamenen väärässä paikassa vai enkö ollenkaan. Se ei ole mitään tällaista kristillistä käyttäytymistä, joka on kristillistä kulttuuria. Ja se on teillä semmoinen ja tuolla se on semmoinen ja meillä se on tämmöinen. Kun synnistä puhutaan, niin se kuoleman synti on Jeesuksen opetuksen mukaan sitä, että meillä on välit poikki Jumalan kanssa, on kasvanut synnin väliseinä meidän välille. Ja tästä kun tullaan tietoiseksi, niin sitten me tulemme myöskin armoa tarvitseviksi. Totta kai, koska silloin meidät suljetaan tavallaan yhteyden ulkopuolelle. No niin, no nyt me mennään takaisin tähän armokäsitykseen. Kun mä sanoin, että halpa armo, ja sellainen käsite on olemassa, kyllä, niin onko armo sitten ostettavissa? Ei. Armo on ilmasta, mutta halpaa se ei ole. Ensinnäkin se armo, niin kuin me jo todettiin, se on puhtaasti Jumalan teko. Se on 100% hänen tekonsa. Meillä ei ole siihen lisättävää, eikä meillä ole mitään, millä me tehtäisiin kauppatavaraa siitä, tai miten me osamaksuna se ostetaan itselle. Se on tai sitä ei ole. Mutta halvaksi armon tekee se, että tavallaan, kun Jumala armahti syntisen ja syntinen tuli osalliseksi tästä Jumalan valtavan upeasta ominaislaadusta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa ilmennyt, niin syntinen halusi tehdä parannuksen synnistä. Hän halusi lähteä Jeesusta seuraamaan. Hänhän kohtasi jonkun, joka nosti hänet kuolemasta elämään ja sen seurauksena hän halusi antaa kaikensa tälle pelastajallensa. Ja halvaksi tämä armo tulee siinä vaiheessa, kun armo ei olekaan enää pelastamassa syntistä, vaan se on niin kuin peittoamassa syntejä. Sitten se tavallaan niin kuin sitä tuli semmoinen syntien halpa verho, jolla tavallaan niin kuin annetaan oikeus elää synnissä ja armossa, eikä ole aikomuskaan tehdä parannusta tai lähteä seuraamaan Jeesusta. Niin eikös, oliko se Bonhoeffer, joka sanoi näin, että siis halpa armo vanhurska, siis kun armo vanhurskauttaa syntisen, niin halpa armo vanhurskauttaa synnin. Dietrich Bonhoeffer, saksalainen pappi, joka kuoli keskitysleirillä, sanoi juuri tällä tavalla, että ja Dietrich Bonhoeffer sanoi muun muassa luterilaisena pappina sen, että kirkon kamalin asia, hirvittävin asia kirkolle on se, että se alkaa julistaa halpaa armoa, jolla siunataan syntejä ja syntisiä ja unohdetaan se pelastusfunktio siinä kokonaan. No ollaanko me nyt, Ilkka, mielestäsi siis, kun sä kierrät paljon, sä kierrät Suomessa ja myöskin maailmalla, niin olemmeko me nyt sitten, jos Bonhoeffer jo niin kuin näki tämän ja aisti tietysti sitä omaa tuota kansallissosialistista yhteiskuntaa peilaten, joo, siis sehän tapahtui sen historiassa, niin mutta ollaanko me nyt, siis näkikö Bonhoeffer niin kuin jo tulevaisuuteen myöskin, että me luisumme sellaiseen aikaan, jossa tällainen halvan armon julistaminen tulee yleiseksi. Ollaanko me sellaisessa ajassa mielestäsi nyt?
No, me ollaan oltu ja me ollaan, eikä Bonhoeffer ole tavallaan edes niin kuin sellainen profeetallisesti nähnyt tänne, vaan jo 400-luvulla Augustinus kamppaili tämän saman asiansa ja hän opetti tästä halvasta armosta. Ja siinä on ilmeisesti jotenkin taustalla se, että se tulee itsestään selväksi. Se jotenkin tulee sillä tavalla itsestään selväksi ja mukana olevaksi asiaksi, että sen arvot vähitellen niin kuin tavallaan devalvoituu sillä tavalla, että sitä, tai inflaatio syöstää sillä tavalla, että sitä ei enää ymmärretä sen niin kuin kalleutta ja sen merkitystä. Ja sitä aletaan niin kuin jakamaan tavallaan oikeutta kaikkeen, mihin se ei kuulukaan. Eli silloin jo 400-luvulla tämä asia oli pinnalla ja sitä käytiin keskustelua. Sitten 1900-luvun, silloin 40-luvulla, 30-luvulla, 40-luvulla Dietrich Bonhoeffer jo puhui tästä hyvin selkeä suorasanaisesti. Ja tämä sama ilmiö on meillä. Sehän näkyy monessa semmoisessa asioissa ja se ilmenee esimerkiksi sillä tavalla, että kirkko ja kristilliset yhteisöt alkaa miellyttämään omaa aikaansa. Ne alkaa hakemaan hyväksyntää omalta ajaltaan omalle olemassaololleen ja oikeutta omalle olemassaololleen. Ja siinä tulee tämä semmoinen huomaamaton liukuma sinne halvan armon puolelle. Eli ei uskalletakaan julistaa enää syntiä synniksi ja siitä seuraa sitten, että armokaan ei ole armo. Se on jotain voiko kiteyttää näin? Joo, ja Jeesus. Sana Jeesus on ongelmallinen silloin. Huomaatko, esimerkiksi minun kirkossa, evankelis-luterilaisessa kirkossa, niin eräs pappi sanoi terävästi sitä, että ei meidän ongelma ole seksuaalisuus, meidän ongelma on Jeesus. Niin. Me ei uskalleta puhua enää siitä, koska tämä armo on sidoksissa Jeesukseen. Niin, totta kai se on näin. Ja armo löytyy vain niin kuin sen parannuksen tekemisen kautta. Mutta avaa pikkusen vielä tätä, siis parannuksen tekeminen, joka monesti ymmärretään, että se on niin kuin tällaisten yksittäisten tekojen poisjättämistä. Mutta olisiko parempi määrittää armo niin, että se onkin elinikäinen prosessi, johon lähdetään siitä hetkestä, kun lähdetään Jeesusta seuraamaan? Mä tarkoitan tällä nyt sitä siis, että synti ei ole alemmanasteista hyvyyttä. Siis se ei ole vaan tupakan polttoa, tanssia, viinajuontia ja vieraissa käyntiä, vaan se on jotain paljon, paljon, paljon syvällisempää. Voitaisiin sanoa näin, että me emme tee syntiä, vaan me olemme syntisiä. Aivan, niin Raamattu puhuu tästä onko mä tässä väärässä? Siis jos mä sanon, että se onkin prosessi, jossa Jumala tähtää siis siihen, että se koko arvomaailma pikkuhiljaa niin kuin muuttuu ja me muutumme. Siihenhän meitä haastetaan muuttumaan Jeesuksen kaltaiseksi. Joo. Onko tämä enää armoa vai onko tämä lain vaatimus? Ei, se on nimenomaan oikeastaan se Jumalan pyhän hengen työ meissä. Minulla on sellainen käsitys syntynyt näiden vuosikymmenien aikana meidän kristillisestä vaelluksesta, jota on sitten myös näiden vanhat opettajat vuosisatojen aikana, kun heidän kirjallisuuttaan lukee, niin vahvistaneet, että alussa, jotenkin kun me alussa löydämme Jeesuksen ja tulemme kosketukseen tämän pyhän kanssa ja se alkaa vaikuttaa ja pyhä henki alkaa vaikuttaa meissä. Niin meille on ne parannuksen teot, ne on tämmöisiä konkreettisia, ne on niin kuin näitä, minä muistan itse aikana, että kun minä olin tullut uskoon, niin sen jälkeen minun suurin synti oli se, että kun minä olin kävellyt kadulla, syönyt karkin tai purkan ja heittänyt sen karkkipurkkapaperin maantielle ja mennyt kotia, niin tiedätkö, mun oma tunto ajoi etsimään sen mun karkkipaperia, eihän mä sitä koskaan löytänyt, mutta mä otin jonkun karkkipaperin ja panin roskikseen. Tämä oli mulle ihan käsittämätön oman tunnon kysymys. Ja tästä lähtee niin kuin tavallaan siis tämän parannuksen tekeminen niin kuin kristittynä. Mutta sitten vuosien saatossa, kun se Jumalan sana saa vaikuttaa ja Jumalan pyhä henki saa vaikuttaa, niin ne karkkipaperit ja ne omenat, ne muuttuu, ne alkaa syvemmälle personoitumaan ja ne ikään kuin kohdistuu sinne, että se minun teko ei ainoastaan ole se, mistä mä joudun tekemään parannusta, vaan se olen minä, minun olemus. Ja minulla on aivan traagisen kauhea kokemus tästä elämästä, en sen kummemmin mene, mutta kerron sen, että minä, joka olin niin kuin työntekijätasolla aika hyvällä tasolla ja tämmöisellä karismaattisella tasolla ja tämmöisellä näkyvällä tasolla, niin sisäisen elämässä minä ajaudun tilanteen, josta minä löysin murhaajan itsestäni. Ajattelin, että minä olin valmis murhaan. Mm-hmm. Siis minun koko minun olemukseni
oli valmis. Ja tämä ajoi minut niin syvän ja synkkään ristiriitaan itseni kanssa ja siihen, että mitä nyt. Mutta tämä täydellinen niin kuin se konkurssi itsensä kanssa, niin ajoi vasta se, niin kuin sen täydellisen Jeesuksen, Kristuksen armon löytämiseen. Ja se oli välttämätöntä. Se lähti tämmöisistä karkkipapereista. Se kasvoi ja kasvoi ja kulki tiensä, kunnes minä olinkin Jumalan edessä niin kuin tekemässä parannusta, en teoistani, vaan huutamassa apua siihen, että minä olen syntinen ja kadonnettu. Ja sitten siihen kirkastuu se täydellisen synnin niin kuin sovitus. Niin siitä ei luovu koskaan. Ja sitten ei halua luopua. Niin kuin tajuaa, että ei. Todella niin tämä tämmöinen syntisäkki, mikä sitten vain niin kuin Jumala ja itse tietää olevansa, niin löytää Jumalan armo. There's a new name written down in glory. Guess whose it is? There is a new name written down in glory. Guess whose it is? Why I was determined that I had to change my ways. You may doubt my word and refuse to hear my cry, but my witness is up in heaven and my record is on high. There is a new name written down in glory. Jos luetaan pikkusen niin kuin hauskasti, tämmöisellä niin kuin koomikon silmillä luetaan Paavalin elämänkertaa. Tämä nuori Paavali, uskossa nuori Paavali, joka oli ollut siellä 3 vuotta erämaassa ja tällä tavalla, sitten kun hän tulee tänne arvostettujen apostolien pariin, ja sitten hän kertoo siitä, että hän on kaikista apostoleista, siis 12, sinne oli valittu se yksi tilalle, Juudaksen tilalle. Hän on halvin. Hei, hän on vähäisin mistä? 12. Eli hän on 13. Sitten kun me luetaan keski-ikäisen, uskossaan keski-ikäisen Paavalin tekstiä korintolaiskirjasta ja toisesta korintolaiskirjasta, jossa hän puhuu tästä pistimestä lihassa. Hän kertoo, mitä hän on sen asian kanssa tehnyt ja kuinka vaikuttavan valtava asia se on hänen elämässään. Hän on roomalaiskirjassa puhunut sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, ja sitä pahaa, mitä minä en tahdon, minä teen. Mitä minä teen? Nyt hän kamppailee tämän asian, tämän piikin kanssa Herran edessä, ja hän saa vastauksen. Minun armossani on sinun kyllin. Niin. Menehän hompiin. Niin. Ja silloin hän niin kuin tämän jälkeen hän Efesolaiskirjassa tulee se, että minä olin näistä pyhistä halvin. Ensin hän oli 12 halvin, sitten hän oli pyhistä, eli kristityistä, uskossa olevista Jeesuksen seuraajista, hän on halvin. Vanha Paavali Rooman vankilasta kirjoittaa Timoteukselle, hengelliselle pojalle, ja sanoo, että minä, joka olen kaikista syntisistä suuri. Hän oli niin kuin tipahtanut koko niin kuin luomakunnan ja ihmiskunnan niin kuin pohjasakkaan tässä mielessä. Valittaa, että minä olen suuri, mutta kiittää sitten samalla Jumalan suuresta armosta. Niin tässä on nähtävissä huikealla tavalla siis se kehitys, mikä myös on nähtävissä meidän ajassa ja meidän kristittyjen kohdalla, miten Pyhä Henki vie meitä. Hän sorvaa meidät tavallaan toisella kädellä sinne tajumaan, että se karkkipaperi ei ole se juttu, vaan se on minä se juttu. Mutta samanaikaisesti hän ikään kuin toisella kädellä kirkastaa sen käsittämättä. Tämän suuren Jumalan armon, jossa minä tajuan, että koko minun pelastus on kiinni siitä työstä, mitä Jumala teki, eikä siitä, mitä minä. Aivan niin kuin joku on sanonut, kun pohjille mennään,
niin siellä ei olekaan enää kuin Kristus ja hänen työnsä. Näin se on. Joka meille luetaan siis ansiotta. Mutta sitten Ilkka, vaikea kysymys on myöskin se, että kun me luetaan sitten Uutta testamenttia, siis nyt tämä on selkeä, että siis Jumalan armas on ilmainen lahja, jonka saamme vastaanottaa. Emme voi tehdä mitään ansaitaksemme sen. Ja sehän on valtavan vapauttavaa. Todella, lähtökohta kaikki. Mutta kun me luetaan sitten Uutta testamenttia, niin me kohtaamme siellä sitten, mä sanoisin näin rohkeasti, että me kohtaamme ehdottoman pyhityselämän tai kilvoituksen vaatimuksen. Sanotaan nyt pohjalaisen tyyliin, että tarvitsisi tehdä kuitenkin jotakin. Otetaan nyt siis roomalaiskirjassa Paavali käyttää vanhurskauttamisessa esikuvana, siis että Abraham vanhurskautettiin uskon kautta. Niin nyt Jaakobin kirjeessä, joka on se, jota Luther nimitti olkiepistolaksi, kun se on justiin tämä meille hankala kirja, puhuu tekemisestä, niin Jaakob käyttää samaa esimerkkiä, ettei hän Abrahamiakaan vanhurskautettu uskosta, vaan teoista. Niin kuinka nyt laitetaan sitten ihmisille, jotka kipuilevat kenties näiden väärien käsitysten kanssa, siis että armo luetaan meille ansiotta, mutta sitten siellä on tämä toinen vaatimus. Vaatimus. Kuinka sä sovitat ne yhteen? No, nyt on syytä katsoa meihin opettajiin, kristittyihin, kristillisiin opettajiin, että me olemme tässä niin kuin laiminlyöneet tiettyä opetusta. Se on, ja sen laiminlyönnin tähden niin kuin meidän opetuslapsemme ja lampamme ja me itse niin ollaan menty sekaisin kahdessa asiassa. Ensinnäkin pitää erottaa täysin erilleen toisistaan. Kristillinen, siis pelastus. Missä on pelastus? Se on yksi ristillä. Ja sitten pitää erottaa aivan selvästi erikseen omaksi osa-alueekseen, että miten kristittynä elet. Efesolaiskirja on loistava kirja. Sen 3, vai onko se 4 ensimmäistä lukua, 3 ainakin ja 2 on niistä se kirkkain. Se takoo niin kuin seppä jokaisen sydämen, se missä on pelastus. Se on yksi Jeesuksessa, yksi armossa, yksi Kristuksessa. Kyllä. Ja sen jälkeen, kun tämä on niin kuin tehty selväksi kuin pläkki tai kuin vesi, niin sen jälkeen siirrytään osa-alueeseen, no miten nyt eletään sitten? Ja silloin tulee just se, että kun tämä on niin selvä tämä pelastus, niin nyt sitten on epäselvä kysymys, miten tämän pelastuksen kanssa eletään. Ja silloin mellään kysymyksiin, miten me seuraamme Jeesusta Kristusta, mitä meiltä edellytetään, millä tavalla me ikään kuin orientoidumme tai orientoidutaan tähän seuraamiseen, mitä se edellyttää meiltä, miten se armo, jonka me olemme saaneet, miten se saa meissä pikkuhiljaa muotoa, että meistäkin voisi tulla armollisempia itsellemme ja toisillemme. Mm-hmm. Ja kaikki, miten tämä sanoo. Ja nyt Paavali kirjoittaa selvästi pelastuskysymykset pelastuskysymyksenä, ja niin se on hauska, kun ne tutkitaan alkukielestä, ne on juridisia tekstejä. Niitä puhutaan juridisilla sanoilla. Niillä on juridiikkaa, ne on oikeuskysymyksiä. Niin siellä on vanhurskautta. Niin ne on kaikki juridiikkaa. On, sitten kun mennään tänne eettiseen vaelluspuoleen, niin aletaan puhumaan sitä moraalitermeillä, moraalistolla, moraalitermeillä, miten eletään tämän kanssa. Mm. Ja siellä käydään se debatti, että miten elää kristittynä, miten pukea ikään kuin se Kristuksen vaate päälle, miten käyttäytyä. Ja sitten kun Paavali puhuu yksin uskosta Abrahamin vedoten ja sitten koko ajan yksin uskosta, usko on ainut asia, joka voi omistaa tämän armon ja käsittää tämän armon. Niin Jaakob puhuu niistä teosta, näytä sinä puheestasi mulle usko, niin mä näytän sen sulle teosta. Niin sinä, ei siinä armosta ole itse asiassa kysymys, vaan siitä tavallaan sitä uskon laadusta tai mitä se edellyttää. Ja Jaakob on aivan silmin nähden hermostunut siihen, että ihmiset ovat löytänyt niin suuren armon, että ne ei enää tavallaan enää elä sen armon mukaisesti. Niin, ja siellä se debatti käydään, siellä elämänlaatutasolla, ei pelastustasolla. Eli nyt Jaakob niin kuin hyökkää siis kirjeessään juuri tätä meidän otsikkoamme vastaa, siis halvan armon harha-askelissa.
Nimenomaan minä ymmärrän sen sillä tavalla, että hän on aivan selvästi nähnyt sen, että hei rakkaat kristityt, hei rakkaat seurakuntalaiset, kun te olette Jeesuksen seuraajia, niin eläkää niin, että se näkyy teistä. Niin, että minä näytän näistä, mitä minä teen, siis näistä teostani sen uskon. Kyllä. Niin kertokaa se jotenkin muuten. Niin. Ja panee niin kuin tämän vastakkain, mutta mä en ole koskaan ymmärtänyt teologisesti sillä tavalla, että Jaakob olisi millään tavalla ampumassa alas sitä Paavalin yksin armosta. Muuten Luukkaa, evankeliumi ja apostolit, teot uudessa testamentissa puhuu myös hirveän paljon tästä armosta. Niin ei Jaakob koskaan ampumassa sitä alas, vaan se on tavallaan sitä meidän maallistunutta ja ajan henkeen sopeutunutta ja tavallaan semmoista niin kuin löysää kristillistä uskon kulttuuria ajamassa siis alas. Tavallaan sitä halpaa armoa. Niin. Mikä tässä nyt olisi sitten, Ilkka, se lääke, jota sinä tarjoaisit niin kuin tähän, että löytyisi jälleen siis todella synti, löytyisi Kristus, niin mitä tulisi tehdä? Koko kristinuskon keskus ja ydin on Jeesus Kristus. Ja meillä ei ole pelastusta missään muussa kuin Jeesuksessa. Ja hänen ulkopuolella olkoon se sitten vaikka kuinka hyvä uskonnollinen rakennelma, ei ole pelastusta. Jolloin tärkeää on se, että me julistamme ja opetamme sitä, kuka Jeesus on, mitä hän on opettanut ja mitä hän on tehnyt. Mutta että me opettaisimme sen armollisesti, mikä on hänen olemuksensa ydin. Että me opettaisimme sillä tavalla, että tämä Jeesus Kristus on houkutteleva vaihtoehto, eikä luotaan pois työntävä. No kuinka tähän sopii sitten se vanha, anteeksi mä keskeytin, mutta siis kuinka tähän sopii sitten se vanha viisaus, että siis laki ja armo pitää julistaa niin kuin kumpaakin? Se on meidän luterilaisten vahva käsitys, ja se on hyvä. Ja se on hyvä, mutta minun mielestä tämä laki ja armo, niistä me ei koe sitä koskaan irti ja siksi niistä pitää opettaa. Mutta se varsinkin mitä enemmän meistä on tullut pakanoita ja mitä vähemmän me tunnemme tätä kristillistä kenttää, niin silloin siinä alku se terä pitää profiloitua ja se pitää niin kuin keskittää Jeesuksen Kristukseen. Ja sitten kun ihmisiä tulee sisälle, heillä alkaa se sisäinen luontainen laintaistelu. Mutta eikö se ole mielenkiintoista, kun Paavali puhuu siitä, että armosta voi langeta pois? Kyllä. Galattalaiskirjassa verrattuna, niin hän, että pois voi langeta ynnä muuta, niin hän nimenomaan pitää lankemuksena sitä, että mennään lain alle, että aletaan harjoittamaan omaa kristillistä uskoa, laittamaan ylänappia kiinni ja parantelemaan itsensä ja kilvoittelemaan uskovaan kuntoon, niin hän pitää tätä pahimpana armon vastustajana. Galattalaiskirja. Tämä on ihan käsittämätön huomio sieltä, kun katsoo. Mutta se meidän aikana, niin siis minä pidän sitä Jeesus-julistusta tärkeänä. Se on se ykkösjuttu. Ja nyt Jeesus voi antaa monta syytä tulla luoksensa. Ei se välttämättä liity mitenkään syntiin. Se voi liittyä aivan siis tämmöiseen niin kuin tarkoituksettomuuteen tai hätään, jos haetaan apua. Mm. Tai vaikka sairauteen, johon Jeesus haluaa antaa avun ja koskettaa. Tai toivottomuuteen, kun eletään hirvittävässä toivottomuudessa. Se ei välttämättä heti korreloidu syntiin, vaan se on vain näköalattomuutta ja sisäistä sokeutta. Ja Jeesus on mostaus näin. Ja sitten kun tullaan sisälle tähän maailmaan, niin alkaa tämän lain ja armon välinen vuoropuhelu. Ja siellä pitää myös opettaa laki ja armo ja missä suhteessa ne on toisiin ja mitä ne tekee. Niin, eikä kun me julistamme Kristusta, niin meidän täytyy jättää sijaa myöskin Pyhän Hengen työ. Eikö niin? No se on alkujaankin pakko jättää, nimittäin ei kukaan niin tule Jeesuksen luokse muuta kuin Isän Pyhän Hengen vetämänä. Kukaan ei tule uskon kuin Pyhän Hengen saattamana ja aattamana. Kukaan ei voi tulla Jeesuksen luokse muuta kuin että Isän vetämänä. Mutta mä tarkoitin myöskin tätä, että siis ei, me emme saa, siis me tähän, jos me julistamme lakia ja syntiä,
niin mehän saadaan ihmiset vihaiseksi, jos ei siinä ole tämä pyhä henki. Siis kun pyhä henki todistaa, niin kuin itse tuossa todistit uskoon tultua sitten, kun pyhä henki ottaa kiinni, niin se karkkipaperikin oli syntiä. Joo. Siinä alkuvaiheessa. Ja eihän me saamme siis, meitähän syytetään, kun me julistamme, niin moralisoinnista, siis meitä kristittyjä, niin sanottavasti uskovia. Ja nyt minusta tämä on niin kuin, teet hyvän pointin, koska Paavalikin sanoo siis näin, että etkö tiedä, että Jumala hyvyydellään vetää sinua parannukseen. Joo. Ja tässä se, että siis sekin havainto, että me lähdemme ilmeisesti automaattisesti siitä olettamuksesta, että nykyajan ihmisen ongelma on synti. Kun se saattaakin olla todella, siis ei se päällimmäisenä, hän saattaa olla, että hän ei edes käsitä, mitä synti on. Ei. Ollaan ulkona kuin lumiukko näistä arvoista. Eikö mekään ei oikein käsitetä. No ei, me ei. Me ollaan jo sentään kuin vuosikymmenet painittu tämän kysymyksen kanssa. Kyllä. Saanko mennä sinne Jeesukseen, mitä opetti synnistä? Kun Jeesus opetti sitä synnistä, hän opetti niin yksinkertaisesti, että synti on sitä, että yhteys on poikki. Kyllä. Synti on yhteys sitä, että ihmisellä on yhteys poikki. Se on synti. Ja kun kääntää, Jeesus opettaa pelastuksesta, niin hän opettaa sitä, että ihminen löytää yhteyden Jumalan kanssa, Jeesuksen kanssa, seurakunnan kanssa. Niin, ja sitten kun hän opettaa vielä, että siis Jumala on itse asiassa hän, joka etsii. Joo. Me emme edes tiedä etsiä. Joo. Me ollaan niitä kadonneita lampaita, me ollaan se silmien vailla oleva raha ja sitten niin... Jos mennään tuhlaajapoikavertauksessa, niin monesti me ollaan kyllä siellä vanhemman veljen puolella. Harvoin me ollaan. Useimmat me ollaan siellä. Mutta juuri jos me mennään tähän, niin tässähän Jeesus puhuu siitä, että mitä synti on ja mitä se ei ole. Se ei ole rikottu, särjetty ikkuna, vaan se on rikki mennyt sydän. Kyllä. Tässä on se juttu esimerkiksi, me ajatellaan Raamatun parannussanaa, vanhat testamentit, siis mitä Jeesus ja Jeesuksen opetuslapset käytti. Ei niillä ollut kreikkalaista metanojaa, silloin niillä oli vanhan testamentin sana. Niin tämä vanhan testamentin sana tehdä parannus, siis synnistä tehdään parannus. Mm. Se tarkoittaa suomeksi palata kotia, palata yhteyteen, kyllä, palata kansansa luokse. Se on palaamista eksyksistä yhteyteen. No. Ja silloin kun me julistamme Jeesusta raikkaasti ja todistamme hänestä, niin tämän ajan ihmisillä on kaikki sisäiset tekijät ymmärtää sitä, mistä me puhumme. Kyllä. Vaikka me unohtaisimme kaikki meille tutut hengelliset sanastot, uskonnollisen slangit. Ja se pitäisikin unohtaa. Ja me puhuttaisiin vain Jeesuksesta ja siitä, mitä hän opetti nykyajan sanoilla. Ja kerromme hänestä, ihmisellä on sisään rakennetusti kaikki tarpeet yhteyteen, kaikki tarpeet semmoisen niin kuin näköalan, tulevaisuuden näköalan, kaikki tarpeet niin kuin hyväksytyksi tulemiseen, kaikki tarpeet tavallaan arvonsa löytämiseen. Ja näihin kaikkiin on vastaus Jeesuksessa. Kokea ja vielä se, että hei, sinua rakastetaan. Aivan. Se lienee se yksi nimenomaan, rakkaus on kieli, joka ei tarvitse edes tulkkia. Ja Kristuksessa, kun Kristusta ihan niin kuin mä täysin on tässä niin kuin samaa mieltä, että Kristuksessa tämä kaikki on siis, siinä tämä Jumalan rakkaus lähestyy meitä sellaisella tavalla, että kun meillä olisi vain rohkeutta vastaanottaa se rakkaus. Ja tämä kai se on sitten tämä meidän aikamme kenties ongelma, että kun me annamme jotenkin niin kuin vääränlaisen viestin ja vääränlaisen prototyypin siitä, mitä armossa eläminen on, Ja mitä todella Kristus merkitsee, mitä on Jumalan rakkaus. Me ei osata sanoittaa sitä niin, että tämän ajan ihminen löytäisi. Me käytetään sitä uskonnollista slangia. Mutta Ilkka, tässä on varmasti katselijoille hyvin paljon purtavaa, hyvää purtavaa. Ja kiitos tästä rakkaudellisesta Kristuskuvan ja evankeliumin esille tuomisesta, koska uskon näin, että kun Kristusta kuvaamallasi tavalla, jos me onnistumme laajemmin ja laajemmin julistamaan, niin myöskin silloin tuo vaara langeta sinne halvan armon puolelle
vähenee, koska rakkaus herättää myöskin sitten sen vastarakkauden, eikö niin? Niin, ja silloin me näemme, kuinka kalliin hinnan Jumala antoi niin uhramalla poikansa. Kyllä. Että tämä arvo tulisi niin kuin meille merkitykselliseksi ja niin kuin konkreettiseksi. Kyllä. Ja nyt, hyvä kuulija, niin me tässä päättelemme ja uskon, että Ilkka yhtyy tähän vetoomukseen, tai mä sanoisin, että mä vetoan, mutta mä haluaisin rohkaista meitä niin itseäni kuin sinuakin elämään rohkeasti todeksi Jumalan armon, joka on osaksemme tullut Kristuksessa Jeesuksessa täysin lahjana. Ja seuraavaan kertaan, hei! Them that's got shall get, them that's not shall lose. So the Bible says, and it still is news. Mama may have, Papa may have, God bless the child that's got his own. Strong get more, while the weak ones fade. Empty pockets don't ever make the grave.